Siinä on, kun sä tuut sinne tiellä, niin kato täältä. Tässä on tää asfalttitie. Tuo 100 metriä jyrkkä mutka. Sitten niin tulee yksi, mikä kääntyy brunkkomiin, menee suoraan siitä. Sitten kun seuraavan kerran haaraantuu, menee vasenta. Se kääntyy oikein jyrkästi sitten, niin menee niin kuin suoraan oikeastaan. Mun pitää katsoa kartalta. Mäkin on täällä Vilniusissäkin ja muualla suompailu, niin nämä turistikartat on ihan huonoja ja sitten puuttuu noita. Niin. Tuosta sä löydät varmaan kartan. Joo, tosta mä ajattelin ostaa tommosen kunnon paperikartan tuosta kirjakaupasta. Mutta se on se on semmoinen oikotie. No. Hei, sitä pitää kokeilla. Sitten siinä missä on joki ennen Selli, niin menee sitäkin tietä, niin jokea pitkin, niin pääsee vanha Pässirata niin Piskariin. No. Elikkä ne tulee sitten vaan 500 metriä toisistaan ne tiet, niin toinen menee tälle ja toinen menee niin kuin tälleen. Hei, sitä pitää katsoa kyllä kartasta, koska siis Fiskarsista tänne päin on niin pirullista, mutta sinne kun menee, niin siinä on hyvät alamäet. Mennään noita pääteitä pitkin. Tai autot. Pitää varmaan mennä noiden mukaan. Niin joo, mä kävin ketjujen luona, että niitä pidemmälle en viittynyt mennä. Minä jatkan tässä kanssa. Joo, hyvä päivä jatkoa. No niin, nyt on taas turistut täällä. Taisi keskeytyä toi nauhoitus, mutta ei se mitään. Ei meidän turinoita tarvitse nauhoitella. Täällä oli muutkin vaan kuvailemassa, että ei täällä mitään helvetin asiakkaita ole vielä tullut. Anteeksi, mitä mukavia asiakkaita. Sitten täältä näin yritetään olla vapisematta, vaikka ei ole kankkunen, niin kyllä tää on vähän epätasainen tää maasto. Täällä on siinä kunnossa varmaan kuin mitä oli pari vuotta sitten. Noin. Sitten kuvataanpa vähän kuvaajaakin. Ja tässä on taas hieno ovi. Hyvin on pistetty mäsäksi täällä. Noin. Ja täältä löytyy sitten kaasua, jos tarvitsee. Ei tarvitse edes murtautua, kun lukko ei ole lukossa. Ja katsotaanpas tätä Muuraisen hienoa terassia täältä. Siinä on virolaista työn jälkeä. Ja nätisti on pilattu pöydät täällä. Kai nämä oli uusia viime kesänä, mutta nyt ne on jo mennyttä kalua. Onnittelut. Noin. Seinäkin tässä on joskus ollut. Noin. Sitten pyöritään vähän, hääritään. Tossa on itse asiassa tämä on aika hyvässä kunnossa ulkopuolelta. Yksi rikkinäinen ikkuna siellä, eipä haittaa. Minä vetäisin ääniraidan kanssa. Sitten otetaan noi kuvat. Kuvat otetaan myöhemmin tossa. Huomasin, että tässä oli yllättävän hyvä kamera. Kun on huono kuvaaja, mutta hyvä kamera, niin se vähän kompensoi. Joo, ja tässä on tää ravintola, jota on vähän remontoitu sisäpuolelta. Kyllä se on näppärän näköinen, kahdesti käynyt siellä. Sielläkin on vähän huono tämä tarjoilupuoli, että jos rahat on vähissä, niin sieltä voi jääkaapista nykästä pari viinipulloa mukaan. Ja sitten noin, täällä on näitä törkeän näköisiä tai ristikon virityksiä, olisi voinut edes maalata, mutta eihän sitä nyt turhaan laiteta. Sisällä on ihan karmeen näköistä, että onneksi ei näy tästä. Ja meno jatkuu, eipä tässä nyt ole sen kummempaa näyttämistä. Täällä on kyllä tosiaan asiakkaiden viihtyvyyteen panostettu todella paljon, niin siistissä kunnossa kaikki täällä. Ainakin tuo auto on ihan hyvässä kunnossa. No niin, katsotaanpas mitä täältä löytyy ravintolan jätteitä. On täällä ainakin jotain hyvin hoidettu, että ihan hyvin on suurin piirtein hyvin on näitä laiteltu, että on erikseen ainakin pahvit sun muut. Sieltä löytyy sähköä, kiva. Voi käydä pummaamassa vähän ilmasta sähköä. Sitten tulee nämä hauskat tynnyrit. Täällä käydään todella paljon panttaamassa näitä. Tästä voisi joku kyllä vähän taskurahaa saada. Tuossa ei ole niin paljon. Se ei muuta kuin kylän pikku muksut tänne vaan hakemaan vähän taskurahaa. Noin. Täällä ei ole sitten paljon muuta näkemistä. Että katsotaanpas tänne tallin sisällä, jos näkyy, että tyhjä
tyhjä täynnä täällä on. Pikkasen heijastaa tää perkele. Eikä niin vähänkään. Jätetäpä väliin. Joo. Niin. Hop. Noin. Eipä tässä paljon ole näkemistä. Kipin kapin. Pitäisi melkein juosta. Sitten täältä taas tätä hienoa. Kato, siinä olisi vähän tiiliskiviä, jos tekee mieli heitellä ikkunoita. Ups. Noin. Rumaa. Kato, ikkunat näyttää putsatulta. Ihmeen kumma. Kukahan siellä on apinoinut? Joo. Olisiko joku orangutangi tai semmoinen? Niin. Sitten jatketaan. Tuossa oli tää muuten ihan siistissä kunnossa oleva talo, että tällä on ehkä jotain tehty. Sieltä kuuluu jotain työmiesten häärinää aikaisemmin. Ja sitten nyt tulee tämä jännittävä paikka. Kun ovi kerran on auki, niin silloin on pakko mennä sisään. Sieltähän löytyi työmiehiä. Katsotaan, täällä kaikuu ihan hirveästi. Joo. Tyhjää täynnä koko halli. Tässä näin. Aha. Kato. Onhan täällä porukkaa häärimässä. Ihmettelen, että kyllä tuolla autoja näkyy, mutta ja ääniä kuuluu tossa. Kato, kun ovi oli auki, niin mä päätin, että sehän on ihan selvä kutsu, että menepä sisään. Täällä on. Joo, on kyllä karmeessa kunnossa nämä paikat. Eikös näitä ollut tarkoitus jossain vaiheessa vähän kunnosta? Jos edes aloittaisi vaikka julkisivusta, niin... Että... No en mä tiedä, on ne tälleen vanhanakin ihan siistin näköisiä. Joo. Siinä rupeaa tippumaan tiiliskiviä sun muita paikoista. Niin, no sit se alkaa olla ikävika. Joo, no sitten ikävä, kun tommonenkin hieno tila, minkä voisi käyttää, niin on tyhjänä. Niinkö sitä voisi käyttää? No, pitää bileitä vai? Joo, hei, se oli hyvä idea. Ei kun laitetaan vuokralle vaan, että sinne bileet pystyy. Tässä ei ole paljon naapureita. No on tuossa noin vieressä noi talot, joita voi häiritä. No, onhan tässä sillä tavalla, että joskus tänä kesänä tässä ei ole. No. Ei ole niitä tapahtumia, mutta sitten on isompia tilaisuuksia, mitä on. Joo. Mutta eikä noi vähän peruutettu noin Bilnesin toi torit sun muut siltä kuulostaa. Että herra Muurainen oli sitä mieltä, että ne ei tuota tarpeeksi voittoa. Mutta se on niinku, kylällekin voisi jotain antaa, ettei vain ottaa. Niin. Se on totta noin meikäläisen henkilökohtainen mielipide. Koska tuossa väheni sillä tuo, nyt oli 7 silloin 5 vuotta sitten tapahtui. Sehän se 5 oli tosi vähän silloin. Joo. Se jäi siihen 3 sitten. 3 sitten jäi ja en mä tiedä sitten. Varmaan Ilkan pois jääminen on päässyt vaikuttamaan. On toisaalta se niin, että kyllä sen tyyppisten tapahtumien aikaa vaan yksinkertaisesti niin kuin mennä ohi. Kun ei ole enää aktiivisia porukkaa, jotka näitä on hoidellun alkaa vanhentua, että siinä yli 70 alkaa suuri osa. Eikä kävijä. Niin. Siis kyllä varmaan järjestäjiä ja sitten jotain. Niin, mutta tossakin on tuo mainostus ollut semmoista, että mä olen mitä kirppiksiä sun muita töissä, mulla on mainostanut. Sen kun vaan ahkerasti niitä latoo ilmoitustauluille ja sitten käy täyttämässä, koska niiden päälle tulee aina uutta. Niin se on kanssa vielä tärkeämpää, että saattaa olla, että samana päivänä joku perkele laittaa sinne yli. Että voisi laittaa semmoisen, joka on jo mennyt. Että se on. Siinä saa vähän. Kesällähän se menee hyvin tuommoisena hyötyliikuntana, mutta talvella se ei ole niin hirveän mukavaa. Joo. Mä ihmettelin tuossa tosiaan aikaisemmin, että jostain täällä kuuluu ääni. Mä ajattelin, että on tuolla joku. Oli sielläkin ovi auki. Tuolla tuossa valkoisessa tönössä tuolla. Mutta joo. Mä olen tosiaan pysyvästi. Jaha. Se on.
Hyvä, että täälläkin jotain tehdään. Tuossa oli kanssa ruukkiasunnot törkeästi häitti tuo puuverstalta pois. Tuossa niistä tuli varasto tuolla ruutikellarin polulla. Siinä oli kanssa joku, joka puuhommeleita teki. En tiedä kuka, että oli ennen minun aikaa. Täällä on kuitenkin vaikka miten pitkään hääräilty ja tehty. Että ikävä, että tommonen loppuu. Niin, tuntuu vähän, että kaikki tuntuu loppunut. Täällä 1641 vuodesta sitten. Jep. Ja aikakin lopettaa. Joo, se alkaa olla aika alkaa mennä. Jeps, minä jatkan matkaa. Hyvät jatkaa. Niin, siinä tuli vähän turistua. Tää on sitten tämmöstä tämä aurinkoheijasto. Sitten näin, katsotaan. Mitä täältä löytyy? Täältä löytyy. Mitä vittua noille on tehty noille ikkunoille? Eihän tommonen punainen tuohon sovi ollenkaan. Joku ei osaa ruuvejakaan laittaa. Niitäkin puuttuu. Täällä ei ole siis mitään tehty kunnolla. Oi! Vartioidaanpa sua aluetta. Tästä näin. Ottakaamme. Eipä tässä oikeastaan enempää ole katsomista. Pientä kunnostusta vaatis vähän yksi toinen paikka. Siellä on hienoja antiikkisia muovituoleja. Jees, siltä näyttää. Ja nyt se loppuu.